pitää 7 herätä. Tai valvoa 7. Jompikumpi. Hei, moi. Hei boy! Hei, Jute ja Tompsukka. Mikäs tässä on homman nimi? Olisiko joku semmonen pikku jutska? Olisiko joku pikku pallotelli tai jotain? Olisiko joku pallotelli? Pikku pallotelli. Puhutaanko pallotellista? Teemo, puhutaan pallotellista. Puhutaanko pallotellista? Tää oli ihan käsikirjoitettu homma. Mä oon sanaton tässä vaiheessa kyllä, että... Mä suljen mun sanaisen arkkuni tässä vaiheessa. Onko jotain sanottavaa vielä? Onko yhtään mitään? Onko teillä jotain sanottavaa vielä? Ei muuta kuin...